Varoitus. Video sisältää hirveää laulua. Sinua on varoitettu. Vuosia täyttää taas. Ja jaksaa teitä naurattaa. Mutta mistä me tiedetään? Naurattaako tätä vieläkään? Ja me alkoi takatasta. Se oli meistä ihan paska. Huvekseen olisi väsätä. Ja myöhemmin tupeen lisätä. Aika meillä olla aina kortilla, kun ei serkkuja usein tavata. Ideat vaatii hiomista ja niitä onkin aika pitkä lista. Me ei osata naurattaa ja joskus tästä ei tule paskaakaan. Ja sitten teitä naurattaa, kun videot on niin surkeita. Näinhän nyt ihan surkeita oo. Siis paskoja. Videoita kun kuvataan, ei edes mene hermotkaan. Ideat vaatii hiomista, kun niitä on aika pitkä lista. Me ollaan ihan huippien videot täyttä laatua. Tilaajaa ei ole juuri ollenkaan, mutta silti vaan jatketaan. Jeme vuosia täyttää taas. Ja jaksaa teitä naurattaa. Mutta mistä me tiedetään? Naurattaako teitä vieläkään? Jälleen videot ollaan vuosi tehty. Mutta ei tiedä, ollaanko kehitytty. Ei keksitä nyt sketsiä. Mutta ehkä tämä riittää. Ja meillä on monta hahmoa ja sketsejä erilaisia. Sekä haastevideoita turhia, kun sketsejä ei aina kuvata. Hullutohtori tavattiin ja Samin opettaja tapettiin. Silloin metsässä harhailtiin, kun Halloween-videota kuvattiin. Ryppää vaan ja Kili syttelee pullojaan. Pissi sieltä pelliin juomiaan ja tulee nousi humalaan. Vanuksen lontaisen pyydettiin ja melkein hautaan kannettiin. Perintöäkin haaveiltiin, mutta sitten siinä petyttiin. Jemeen vuosia täyttää taas. Ja jaksaa teitä naurattaa. Mutta mistä me tiedetään? Naurattaako teitä vieläkään? Jälleen videota ollaan vuosi tehty. Ja ei tiedä, ollaanko kehitetty. Ei keksitä nyt sketsiä. Mutta ehkä tämä riittää. Jemeen täällä jumppaa vaan ja nostattaa kuntoa. Eihän sitten tälle paskaakaan. Kun olemme surkeita jumppaamaan. Tuli tästäkin tämmöstä turhaa tanssimista ja sen lisäksi myös pomppimista. Mutta sellaisia ollaan alusta asti ollut ja tähän ollaan taas tultu. Vihdoinkin tää kaappale loppuu. Tulipahan tästäkin tämmönen nolo. Joo. Ja vielä tämmöstä pomppimista. Niin. Pompitaanpa tässä nyt vähän aikaa vielä tälle. Tillaa toki kanava, jos tuota noin niin kiinnostaa meidän savolaisten immeisten videootit. Voit seurata myös Instagramissa nimellä Jeme Videootit. Hyvää päivän jatkoa vuon sinulle hi sitten niin siellä ruuvun toisella puolella hehehehehehe. Ossoon minä näköjään savokkii vienttee, olen viisas. Minusta tulee isona lihapulla.